Musta banaani. Musta on näin juustonaksu. Joku on tekenyt syödä ne täällä verran. Ai, se olet sinäkin. Kuka oli? Purjo nyt vähän. Vielä pikkusen. Jennis kuulu purjoon vittu. Mä voin näyttää. En mä vittu. Hei, täällä on VIP party section. Ota koske. Kuvasta. Älä koske. Se on herkkää tavara. Kiva kihkeli. Loistaa pimeässä. Näkee mihin työntää. Niin. No mitä? Eikö sun pitänyt tänään saada sitä hyvää? Ei, tässä on koko ilta meidän yöksi tänne. Teet hyvää. Ollaan pillu. Taas on. Jeeskari puhuu puhelimessa. Ken puhelimessa? Mun. En mä tiedä, se olisi ongelma tässä on. Saade Älä! Eevalla. No kyllä mä voin, mut jos sä näet sinne paljon. Sä jätkä vetin purjota. Purjo nyt kerran. Säkö oksensit? Mennä siihen Takas vessaan, sä et oksennut tänne. Et oksennut. En mä oksennut. Joku okses vittu saatana pianon vieressä. Jos oksennat, niin mä vessaan. Kyllä sä saat tänne kyydi. Ota vähän tästä. Mikä tää vessa on? Tikkurilla. Tiksis. Sitten Valttierana niin voi hakea. Valttierana vieressä. Rauhoitu. Okei. Anteeksi. Moi, mä menen kuvaan. Tiedätkö mitä? Sä voit mennä kattoo nää YouTubesta sen jälkeen. Teemu, moi. Mitä etkä? Teemu kanssa. Ai niin, sä olet Teemu. Mä olin vittu Joel. No niin, sä olit Teemu. Meidän Hauberi jätkä, joo, se on siinä. Hyvä päivä. Tää on Kaarni. Ai Hauberi jätkä. Kaarni, haspan. Me taisellittiin. Onks täältä lähtenyt ketään? Ei mulla nyt kerran. Onko lähtenyt? Pieni pusu. Ja mitä se on hävinnyt? Minkälainen? Mitä sulla on käynyt? Niin, joku. Pitää vähän javikamera. Hei, pieni pusu. Nää näkyy YouTubessa sen jälkeen. Häh? Ei näy, siis kännykällä. Ihanaa. Kännykällä. Pieni pusu. Okei, kenen kanssa? Ai jaa. Oi vittu. Kelaa, se on hyvä. Jatkuu vielä vai? Joo, vedä uudelleen. Saanko? Ai jaa, okei. Oi vittu. Älä viitti. Oi vittu. Tules meidän. Tuli ihan hyvin. Tules meidänkin.